Hirvittävän hämäriä hetkiä toivottaa Ihalla Wilmsin kanava. Täältä jostain keskeltä syrjäisintä metsää. Olen täällä keskiyön hetkinä seikkailemassa hyvin pimeän ja ankean kyläkaupan lähistöllä. Jossain täällä pitäisi myös kumppanini Iiron liikuskella. Koitamme nyt etsiä hänet ensin käsimme, missä hän mahtaa olla. Tuolla näkyy valoa, siellä meidän uhkarohkea Iiromme onkin. Olemme täällä yön pimeydessä testaamassa näitä meidän uusia lamppujamme, jotka mahdollistavat myös pimeän aikaan kuvaamisen. Kuten tyypillistä, aiomme nyt käydä tässä kyläkaupan vieressä olevissa muissa rakennuksissa vierailemassa ja katsomassa, minkälaista mystiikkaa ja hämäräperäistä yöelämää nämä rakennukset pitävät sisällään. Pelattiin tässä ennen lähtöä amnesiaa, niin onko Iirolla minkälaiset fiilikset nyt täällä tällaisten synkkien kolkkojen hämäräperäisten rakennusten keskellä täällä keskellä tyhjää yötä? Joo, on täällä vähän tämmöiset synkät, että pitää vähän näitä kellarimorsoja vähän päältä. Täällä voi liikuskella vaarallisia kellarimorsoja. Aloitamme tästä hyvin saunan näköisestä rakennelmasta. Ovi on ottanut selvästi osumaa ja tuuletus pelaa. Tämähän ei ole tietenkään taaskaan ensimmäinen kerta, kun käymme näissä paikoissa. Tässäkään paikassa. Täällähän oli muistaakseni silloin ampiaispesiä vai mitä? Siis sehän oli just tuolla seuraavassa huomassa. Täällä on komero, josta löytyy vanha juhlatakki. Jonkun vanhan papan takki heitetty naulaan. Siellä pilkottaa jotain sarjakuvien riekaleita. Käydäänpäs nyt katsomassa täällä ampiaispesän puolella. Päästäänkö me tästä jykevästä puuovesta sisään. Vuorossa hyvin betoninomainen, rankka ja painokas huoneisto. Selvästi saunatila. Tai ainakin saunan eteinen kenties. Täällä ei ole enää lamppuja lainkaan katossa. Polttopuita sen sijaan on vielä. Tuossa lisää, että se olisi ollut tuolla ampiaispesä tuolla seinän sisällä. Niin se oli tuolla tämän seinän sisällä oli semmonen. Joo, se oli tämän ihan älyttömä. Siis varmaan koko ton seinän kokoinen ampiaispesä oli siinä. Mie muistan, kun me tapeltiin sitä ampiaispataljoonaa vastaan täällä. Heiteltiin tuonne kaikki kiviä ja tökittiin sitä tällä pitkällä puukepillä, mikä tässä maassa lojuu. Ja koitettiin saada savustettua ne pihalle täältä. Ja tämä on varsinainen saunapyhäkkö. Tänne on lintu paskannuttanut tuonne nurkkaan. Hämähäkin seittiä. Ei, siellä on muuten linnunpesä tuolla lampun pielle. Tuossa. Västäräkin pesiä vielä varmaankin. Just. Täällä on vielä hyvät saunan lauttajat jäljellä. Mitä? Kato, tää lattiakin tästä painu. Tuon kuokassa. Hajoaa koko betonipaska lattia alta vielä. Kuolleita lukkia ja linnunpaskaläiskiä siellä sun tiellä. Mehän muistan sen päivän, kun me pistettiin tää sauna kerran lämpimän, tuikattiin tuonne. Tule tuonne uuniin ja tuo saunako on semmossa kunnossa, niin sehän kuule räjähti ja Iiro lenti kuule päistikkään tästä ikkunasta tuonne pihalle ja siitä on hieno kuvakin, kun Iiro on ihan selkä ojossa tuossa pusiikossa saunan ulkopuolella, kun tästä ikkunan läpi lenti. Tämä näyttää autotallin ovelta. Saat siihen sen auki. Ja mitäs siellä roikkuu? Hirttoköysi! Tämä on tämmönen
jonkun pappatun viimeinen hengenvetäys, kohtaus, paikka. Hei, tuohan näyttää ihan joltain armeijan laatikolta tuo, mikä on tossa. Kato, kengät on vaan jäänyt ukolta siihen. Tuohon joku hypännyt roikkumaan ja sitten kengät ponnut jalasta ja sitten kun se on joskus löydetty tieltä, niin se on viety. Haluatko muuten tietää, mitä nämä on? No. Nämä on muuten mehiläispesän näitä kennoja. Mehiläispesän kennoja. Niin on nämä. Eli täällä on pietty mehiläistarhaa ja hunajaa sitten varmaan tällä takapihalla. Minkä olisi? Mitä tässä laatikossa lukkoa? Hunting cartridges. Onko täällä metsästystä, salametsästystä harrastettu? Yläkertaan ei ole ehkä asiaa, koska... Silloin olemme alakerrassa. Sitten me päätimme alaspäin. Jaha, tänne ei ole autoa jätetty. Vain sukset ovat jäljellä. Hirttoköysi. Käydäänkö ensin sisällä ja sitten mennään alas? Alakerta näyttää hyvin kriitin. Alakerta on hyvin paha. Hyvin paha paikka. Kato noita. Tässä ne mitään piikkiä on tossa. Siellä on semmosia betoniharkkojen valamiseen tarkoitettuja rautatankoja. Et sais koko rakennelman pysymään kuosissa. Joku voisi helposti pudota ja lävistyä noihin. Sitten niinku ODT:ssä jääpi nykimään niihin piikkeihin, kun tippuu, saapi raudoituksen perseeseen. Potkasehan meille ovi auki, niin päästään kyllään käymään. No niin. Oi, siinä olisi oikein vihreä kutsuva hieno sohva. Joku viivotin, millä on mittailtu, en ties mitä. Tosi hienot seinät täällä, tämmöiset tumman siniset. Hyvin, hyvin suomalainen olo tulee tässä huoneessa. Olisi vielä valkoiset raidat seinissä. Vihreä katto. Vihreä katto, siniset seinät ja no, paskanen lattia. Ja vaaleanpunainen yksi. Yksi seinä vaaleanpunainen. Ei ole muuten lamppua tässä ollenkaan. Täällä on kato lampun paikkaa katossa. Jatkamme hiippailua. Vittu, tästä voi olla vähän vaikea päästä alas, kun minun... Ensinnäkin mun polovet on ihan paskat. Ja sitten minun varpaasta puuttuu kynsi. Täällä on ne lamput, mitkä on siellä yläkannassa. Täällä on kato näitä lamppuja. Joku heittänyt tänne. Katto on vähän kosteusvaurioita kärsinyt. Näkyy ihan selvää nesteytystä ottaneen tämä katto vastaan. Ovi on potkastu sisään. Hyvin tämmönen betonipunkkerimainen tila. Vähän yritetty eristää noilla styrokseilla. Iirolla on tämmönen Leon S. Kennedy -takki. Täällä ollaan myös vähän tämmöisessä Resident Evil -hengessä. Nyt lähtee tämä meidän pelihahmo tästä liikkumaan kohti yön pimeyttä. Tappaen monta tuhatta zombia matkansa varrella. Mennäänkö takaisin tätä saunavientä takaisin? Joo, eli tässä on nyt käyty nämä viereiset rakennukset läpi. Ja sitten siirrymme tähän meidän seuraavaan pääkohteeseemme. Jaha, lämmin vesivaraja on heitetty pihalle. Avataanpa joulukalenterin seuraava luukku ja astutaan sisään. Siellä on huskapaassa. Husvarna. Siellä on hieno Porsche tatuoti. Tätä stickeri tara laitettu tuohon ja linnun paska kanssa siihen viereen. Vähän yritetty sisustaa tätä hyvin paholaismaisen punaista vessaa. Vessan lapuaari täynnä näitä vessapaperi pahveja, tolloja ja paskaa. Tämäpäs on varsin hyvin sisustettu huone. Hienot tapetit, hyvin tällaiset barokkia tai rokokoota. Täällä on vähän remonttia yritetty harrastaa. Maalipönttöjä ja aika pahasti lasin sirpaleita on tuossa seinän viereen läiskitty. Katsotaas. Varmaan tämä... Oi. Siitä pääsee hätäuloskäynnillä pihalle, jos siltä tuntuu. Kuusistoon. Seinillä on hyvin pahaenteisen näköistä valumaa.
ei kuitenkaan niin samanlaista punaista rahkalimamaista mönjää kuin siinä Amnesia-pelissä, mitä pelasimme äsken. Vaikuttaa siltä, että Iiro hävisi jonnekin. No, jatkakaamme ilman Iiroa. Pöydälle on jäänyt etikkapullo. Täällä ei ole selvästikään alkomahuoleja harrastettu ruoanlaittoon. Ennemminkin etikkaa käytetty. Saha on jäänyt siihen keittiön pöydälle. Täällä on astia pyyhkeitä säilytetty tässä kaapissa. Jahas, ja täällähän on vanhanaikainen kassakone. Sieltä isäntä tullu kaupalle ja pyytti, että apulantto, koska tää sais. No, pistetään tulemaan. Se on kuule 25 markkaa, tommonen litrasäkki. Tuosta vähän clearia, kun ei tää kone toimi. Pyyhittään pois. Hinta nousi, se on 75, noin. Siitä maksat miulle. Ostat kaksi ja maksat sitten kuitenkin kolmesta. Iskähän se kertoo, että hän on siellä monta sattua kertoa käynyt kaupalla asioimassa silloin, kun tämä kyläkauppa on ollut toiminnassa. Mistä tämä aukeaa? Onko tässä pitäisi olla joku luukku kenties? Ehkä tämä on vaan laskukone, ei tähän rahoja ole säilytty. Tämähän on vielä ainut kaappi, mistä en ole vilkaissutkaan, mitä täällä mahtaisi olla. Täällä on Kaarin morso. Morso oli kaapissa. Amnesia-mörkyjä. Ai siihen menit amnesia-mörkyjä piiloon. No hyvä ajatus. Jaha, se oli siis semmonen asumuspuoli. Mä näin mennä kellariin. Viinikellariin. Noniin. Uskaltaudumme tänne sysimustaan. Pimeän kellariin. Tämäkin vaikuttaisi olevan semmonen epävarma kohde, että näyttää lattia olevan halkeavissa pisteessä. Tää on varmaan joku hiontakeskus, kun teillä on näin paljon hiekkapaperia. Mitä hittoa teillä on näin paljon olla hiekkapaperilla? Missä se Iiro on? Iiro hävisi taas. Iiro on siellä. Täällä on muuten vatupassi. Vatuvassi! Mitä on tämän nurkan takana? Hyvin epäilyttävä nurkka. Lämmitysputkia, jotain moottorin osia. Ahaa, peltirasia. Vedit käyntiin robotin, se lähti kävelemään. Missä Iiro? Apua! Täällä. Siellä. Ah. Pannuhuoneessa. Panu! Onko panu tiellä? Ei. Siinä on siisti tämmönen virtauksen ilmaisin. Voiko näitä kääntää näitä ruuveja. Kyllä ne vielä liikkuu, eivät niin ruosteessa ole. Paskaa! Niin pökäälle. Ootko ihan varma? Hyi, sieltä pyörii pökäälle tänne päin! Joku on täyttänyt maitotonka hiilillä ja kivillä. Mikähän idea siinäkin on ollut? Vieläkö tästä suodaan vedettyä näitä? Ei ne liiku. Kauanpas kuule tiellä. Eihän tämä vielä tämä alakerta tässä ole. Paskaa. Veikkasin tämän olevan myös jonkun sortin puuvarasto. Täällä haisee tämmönen vanha peruna. Ja vähän homeen hajua. Joltakin jäänyt saappaa tänne. Siinä on jonkinlaista syövyttävää ainetta. Mitäs lääkettä täällä on vedetty? Etiketti on karannut jo aikoja sitten. Mitä se on? Vetyperoksidia, niinköhän olisi? Aha! Mikäs sininen puhelin meillä täällä on? Täällähän voi soittaa hätäkeskukseen, jos täällä Urbaa Explorationia harrastaessa tulee hätä. Niin tähän voi soittaa, että apua, minä jäin loukkuun tänne. En tiedä missä minä olen. Tai sitten Kelalle taas soitetta, että tuosta on jätettä maksamatta minun opintotuen ja ihan aiheettomia perättömiä kirjeitä aina lähetettä mulle. Perkele!
siirrymme takaisin tänne. Iiro on taas kadonnut jonnekin. Iirolla on ilmiömäinen kyky kadota aina teille tietymättömille lisää tällaisia betonimaisia huoneita. Mitähän tuossa punaisessa sankossa on? Saammeko me tämän auski? Nyt kyllä painoin jotain nappia väärin pimeä. Ihan niinku jotain juhla. Mitä? Hyi vitja! Piti laittaa ihan hanska kättä. Täällä on jotain vanhoja pahvisia lautasia ja... Hyi vitja! Mikä on tämä haju? Siinä on joku ötökkä tuonne jäänyt järsimään tota pahanmakuista paskaa. Pahvia siinä ainakin on, mut sen seassa on jotain tosi limaista ja iljettävää mössöä. Äkkiä pois. Ylöspäin. Olemme selvästi siirtyneet tänne kaupalliselle alalle, elikkä varsinaiselle myyntiosastolle. Upomerkkinen jääkaappi. Onks meillä mitään yöpalaa tarjolla? Ajanteeksi. Tyhjää täynnä. Siitä vähän säädetään tota kylmyysastetta. Kaapikaan ei sisällä mitään mainittavaa. Oi, siellä on aika terävän näköinen veitsi. Veitsi, makkara on sillä leikattu. Nyt menee vähän karmivaksi, koska tunnen olevani täällä aivan yksin. Iiro, perkele, karkasit jonnekin. Keskellä ei mitään. Tällaisen tyhjän myyntisalin keskellä, autiotalossa. Täällä on hieno kuvasto. Liike, markiisi. Mitäs tämä mainostaa? Metabo. Primo Oy. Sitten jonkinlaisia kaavakkeita ja kuvakkeita. Pesusta puheen ollen. Putzwerk. Mikä oli tuo hieno kuva? Varmaan kaikenlaisia kahvoja ja oven avausmekanismeja ja muuta. Onhan se Aploy ollut taas asialla. Hela ja Lukko Oy. Sieltä on ostettu. Kuka se oli? Täällä liikkuu joku. Osuuspankin kello. Ei ole edes viisareita. Aika on selvästikin pysähtynyt täällä päin. Ei kuulu mitään. Tässä on tämä puuvarasto. Kuka siellä? Ei kukaan. Iäneti, minä tiedän. Minä tiedän, että sinä oot siellä jossain. Morso liikkuu siellä, ihan varmasti. Mitäpä jos lähtisimmekin tästä morson metsästysreissuun katselemaan, missä se mörkö täällä liikkuu. NYT. Ei näy. Se on jossain täällä. Tuskin se on mahtunut tuohonkaan. Liikkuuko tuolla joku? Ei, se on minun omaa valoa. Hiljaista on. Sieltä se kuuluu. Onko se morso siellä? Onko? Get the fuck out of here! Tässä pihalla on tämmönen tyypillinen ulkoneva varasto. Katos.
Tällaista oli tällä kertaa täällä pimeässä ytimessä. Voisimme yrittää vielä sen mursomiehen täältä jostain paikallista. Uhuhu. Mr. Morso, where are you? Come on, come on, where are you? Täällä jossain kuuluu ääntä. Täällä. Erehdyinkö minä paikasta äsken? Ei, se ei ole tuon takana. Ei, se ei ole tämänkään takana. No kuitenkin täällä. What the fuck, man? Where are you? Come over here. Let's talk. What the fuck? Nyt se kuuluu jo pihalta. Mihin vittiaan se hävisi? I know you are in here. Come and get me. What the fuck? Vastahan se ääni kuuluu jostain tästä. Miten hitossa se piässö aina tuonne? Hitto. Se on jossain täällä. Ei oo. Hetkinen, mikäs tämä? No niin, aika palata takaisin Petrimobiiliin ja hurauttaa kohti seuraavia seikkailuja. Siihen asti.